Mä kannustaisin lajiliittoja ja seuroja miettimään, että miten kukin omista lähtökohdistaan, omasta tilanteestaan voisi edistää sukupuolten välistä tasa-arvoa, yhdenvertaisuutta. Että on vähän eri lähtökohdat, mutta jokaisen kannattaa miettiä, mitä voi entistä paremmin tehdä, jotta saadaan tämä tasa-arvo paremmin toteutettua. Ja Palloliitto teki rohkean ja mun mielestä oikean päätöksen. Eli tällainen niin sanottu solidaarisuusraha annettiin sitten Helmarille eli naisten maajoukkueelle. Ja sen mahdollisti se, että meidän huuhka ja pelaajat sitten näistä bonuksistaan osan antoi tähän käyttöön. Ja mun mielestä se oli hienoille joukkueen pelaajilta. Ja tämä nyt oli yksi malli ja yksi esimerkki, mutta mun mielestä se ei ole ehkä sellainen käytäntö, jota kannattaa niin kuin pidemmälle viedä, koska kyllä nämä pelaajat on ansainnut ne bonuksensa ja heidän pitää myös saada palkinto sit hyvin tehdystä työstä. Et nyt kannattaa miettiä sitten, että mikä voisi olla se toinen vaihtoehto, se toinen rakenne, jolla tätä pystyttäisiin tasa-arvoa jatkossa parantamaan. Mutta onko sitten siinä organisaatiossa, puhutaan lajiliitosta tai seurassa, mahdollisuus jollain tavalla tätä, tuleeko se jonkin sponsoroinnin kautta tai jonkun muun kautta, niin jokainen miettiköön sitä, mutta kannustan tosiaan miettimään niitä erilaisia vaihtoehtoja.